ei kai Bembölle tosiaan ole sama kuin Hölmölä. Täällähän asuu ihan järkevää porukkaa. Mutta kuka oikein sammutti kahvituvan valot? Joku vois auttaa lisää sisään kantamaan. Bembölen, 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 mä palaan Bembölen. Iso viha, pikku viha polttivat Glimsin talot. Vaan uudelleen ne taas rakennettiin. Välillä asui Glimsissä nimismies. Välillä tuli uupuneet kulkijat kesti kievariin. Bembölen, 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 mä palaan Bembölen. On Glimsin kosken myllyn raunion unohtuneet. Ne kasvaa heinä ja puita ja nokkonen polttelee. Vaan yhä edelleen tarinoiden karvasmäessä Anna-Kristiina ryytimaataan viljelee. Bembölee,